Mä näin netistä tommosen kuvan, missä oli tehty tähän rännikaivon ympärille semmonen vähän niinku tynnyri. Mä ajattelin, että tähän voisi tehdä samanlaisen. Tää on meidän aika tylsän näköinen nyt tää, mikä tässä on. Mulla olisi tossa jonkin verran painekyllästettyä jäljellä. Pitäis mittailla, että saako tosta tarpeeksi vai laitaanko sitä tavallista lautaa. Et sitä ainakin riittää. Et jos tekis ihan vaan tän kokoisen, niin toi voisi riittää. Mut sit jos haluaisi tehdä semmosen isomman, että tavallaan tää jäisi kunnolla tänne vähän niinku piiloon tää koko homma, niin sit pitäisi tehdä semmonen paljon isompi ja korkeampi. Niin mä nyt en oikein tiedä sitten. Mutta jos tässä nyt ottais vaikka nämä kivet pois ja vähän mittailis mittailis vähän tätä hommaa. Tämänkin putken voisi mahdollisesti laittaa vähän lyhyemmäksi vielä. En tiedä saisiko tää yhtään enää matalemmalle tätä. Tää on sitä paitsi ihan vinossa tää koko homma tässä. Mutta jos nyt ajattelee tämän ympärille tarttis, niin pitäisikö mun ihan vaan tussilla merkata, kun en nyt jaksa alkaa miettiä näitä laskukaavoja tässä. Eli jokaisen väliin tulisi aina 1. Tästä näkisi, että montako näitä tarvii. Meneekö se jotenkin taas? Kyllä se taitaa just mennä. Tietenkin jonkinlainen rakohan niihin jää, mutta jos nyt tästä lähtee liikkeelle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 laudan pätkää. Ja mikäköhän se korkeus nyt sitten olisi? Tää riittäisi itse asiassa vähän lyhyempikin kuin tää, niin tänne. Täällä päässä pitäisi olla kyllä vähän enemmän. Olisiko toi sitten sopiva? Se olisi aika lailla. Tässä tapauksessa tää ei kyllä hirveän hyvin mene piiloon täällä, mutta nämä laudat riittäisi tähän. Eli mitä se nyt olisi? Puolet näitä, puolet noita. Eli 5 tällaista, 5 tollasta. Jos nyt tosta kattos, että siinä olisi 1, tai siis 2. Saisiko ton pidemmän vielä tosta? Melkein sais. Eli ne tarttis 5. 1, 2, 3. Tosta sais mutta ainakin 4. Kun näitäkin pitäisi olla sitten 5. 1, 2. Ja monta tästä tulisi? 1, 2, 3, 4. Tästä tulisi just 5 noita. Mut sitten näitä pitäisi olla 5. Ja tästä tulee nyt sitten vaan 1. Tästä tulisi nyt 4 tällaista. Mutta 1, 2, 3, 4. Kyllä se nyt ehkä riittäisi. Itse asiassa tätä pitää ihan vähän lyhentääkin vielä. Tulisikohan sitten 5, jos olisi vähän lyhyempi.
Ei siitä kyllä viita tuu mitenkään. Vaikka miten vähän tässä, niin ei tule. Jos ottais ton sirkkelin tuolta esiin ja alkas vähän tuosta pätkiin noita, siitähän se sitten luonnostuu kuin itsestään. Joo, jos tosta ottais nyt yhden pätkän, mikä olisi vähän lyhyempi kuin tää. Kerron nyt vaikka tommosta. Jotenkin se auttaisi, jos tämän piirtäisi tänne toiseen päähän. Tosta nostaa. Tätäs siitä. Niin, tietenkin nyt kaikkien pitäisi olla lyhyempiä. Ei se auta, että yhtä vähän lyhyempiä. Joo, ehkä vielä yksi tämän pituinen ja sitten katsotaan loput. Sitten ne seuraavat voi olla vähän pidempiä jo. Mä katsoin nyt sitä kuvaa uudestaan, niin sehän oli niin, että siinä oli kaksi oli vähän pidempään, niin se oli reijät, että se oli vähän niinku semmonen joku kiulu tai joku ämpäri tai mikä sen nimi nyt sit onkaan. Eli mulla on 3 lyhyttä ja sitten mulla on tässä on 2 pitkää, niin tarvitsisi vielä 5 pitkää ja 2 sitten vielä pidempää, jos riittää. Jos tästä nyt merkkaa nää siinä on sitten 4. Eli tosta tuli sitten vielä hetkinen. 1, 2, 3, 4. Enhän mä saa kuin 5 tämän pitusta. Niin pitäisi olla 10. Ei tähän nyt taida oikein onnistuttaa. No, jos nää nyt on sitten ne 2 vähän pidempää, niin olisiko ne loput sitten noita lyhyitä? Olisiko se nyt sitten 4 ja sitten tulee ne 2 pitkää, niin 5, 6 ja sitten taas 4 lyhyttä. Ainakin 1 lyhyt vielä pitäisi tehdä. Loput voisi olla sitten vähän pidempiä. No niin. Siinä on lyhyet. Siinä on nuo kaikkein pisimmät ja sitten 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eli 4 nyt. Tää pitäisi jakaa 4 osaan. 1,06 jaettuna 4. 26,5. No mitä tää nyt meni jo näin pieleen? No mä leikkaan yhden ja sitten sen avulla piirrän ne loput.
Tuliko niistä saman pituisia? Yksi on lyhyempi. Hyvä. Hyvä. Jos mä otan nuo kaikki alapäät tasan. Jotenkin silleen koitan tehdä tän homman. Ja sit näihin pitäisi nyt tehdä pienet viisteet ja se reikä tuohon päähän. Mitäs mä nyt saisin tää hyvin? Tuossa saman verran molemmissa. Toi on liikaa. Niin onhan tässä tää merkki. Tai siis tätähän pystyy kääntämään tätä. Ehkä sen 45. Siinä. Milläs muut saan tästä sit saman? Nää on nämä hienot metodit. Vähän vähemmän, ton verran varmaan. Eikä edes varmaan tullut saman verran. No. Varmaan ihan hyvä. Noin. Nyt aika lähellä meni. Sitten ne isot reijät noin päin. Mikäs nyt olisi hyvän kokoinen sitten? Joku tommonen. Semmonen reikä. Sitten varmaan jotenkin tähän tyyliin, että saisi tähän toiseen samaan kohtaan sen rei. Sitten vaan pitäisi poraa ilman Eiku, kyllä se menee tosta. Merkki tuohon, että missä se on se oikea kohta. Noin. Siinä on nyt hienot reijät. Nyt pitäisi päättää, että mikä sitten tulee ulospäin, mikä on olevinaan parempi puoli. Tää on nyt se sisäpuoli. Tässä nyt oikein on hirveästi parempia puoleja kyllä. Tuosta näki selvästi, että on eri pituinen kuin tuo toinen. Sitä voisi kyllä ehkä lyhentää, musta tuntuu. Tuosta ihan vähän pois. Noin. Reikänauhalla pitäisi se nyt sitten yhdistää. Eli tuohon jättää nyt sen verran yli, mitä se tulee sitten tuohon viimeiseen lautaan, mikä kun tää pyöristyy tästä näin.
Ja nyt mulla on semmonen ongelma, että mulla on nämä ruuvit, niin nämä on kaikki liian pitkiä, nämä menee läpi tosta. Niin mä en nyt voi sitten ruuvata niitä pohjaa asti. Kokeilla sitten. Siinä on nyt ensimmäinen. Sitten pitäisi vielä tuo toinen pätkä laittaa tosta. Saattaa olla, että mä ruuvaan nämä ruuvit läpi tästä. Vedän sitten vaikka rälläkällä ne päät poikki, mutta noin. Sitten mä varmaan vedän nämä ruuvit tästä läpi. No niin. Joo, sen verran tulee läpi noin ruuviloiset tuolta. Sen näköinen viritys. Sitten kai nää vaan pitäisi laittaa nää täältä kiinni. Menihän se sinne. No niin. Sitten. Milläs tän nyt saa tohon? Pitääks tää ottaa niinku pois? Sitten tämä tänne. Ja sitten tämä takaisin. Meneekö se enää takaisin? Menee. Vedetään nyt vielä rälläkällä, ettei kukaan telo itteensä noin. No niin, semmonen siitä sitten tuli. Ihan hyvä. Tietenkin jos olisi ollut vähän enemmän tuota puuta, niin olisi voinut tehdä maahan asti näin, että nyt on tämmönen leijuva versio, mutta tämä on mun mielestä hassumpi. Jos ainakin nuo kivet voittaa. Kiitos kun katsoit videon loppuun.